pennut olisi kaikki syömässä. Tässä on 4 reunimmaista Tessan pentuja tässä reunassa ja Tarun pentuja olisi tuolla. Koko eroa ei hirveän paljon ole. Tässä on Tessa isoin pentu, on varmasti samankokoinen kuin Tarun pienimmät. Se on se Tessan punainen uro. Tuossa on Tessan punainen narttu. Ainut tyttö. Siinä on 2 mustaa urosta. Siinä on Tarun äkäinen pikkutyttö, Riso.